Joo, tuolta ylhäältä on todella hyvät maisemat. Näkyy nyt varsinkin, kun on näin hyvä ilma. Joo, kyllä mahtuu. Mulla mahtuu 20 ihmistä periaatteessa. Me kaikki on sisällä, kenenkään käsi ei ole välissä. Hyvä. Tämä menee tällä hetkellä noin 2,5 sekuntia metrissä semmoista nopeutta, mikä on tämmöinen aika normaali nopeus hissille. Mutta meillä on hissejä, jotka on 17,5 metriä sekunnissa. Sitten voitte kuvitella, että miten kaavaa ne menee ylös sitten. Monta näitä on? Siis tässä rakennus on 4. Ja nämä suunniteltiin sille, että nämä sopii tähän rakennuksen ulkosivuun. Ja sen takia nämä suunniteltiin tämmöisenä avoimia. Meillä on semmoinen noin 10 minuuttia varattu per ryhmä, että saatte katsella ja ihana näitä, että se lähtee tulee alas.